No niin, eli nyt uusi otos. Tehdään niin, että mä nyt vaikka ensi alkuun nollaan niin sanotusti ton trippimittarin. Sitten virrat pois kokonaan. Takaisin virrat kakkosasentoon. Painetaan check-nappia niin monta kertaa, että tulee päivämäärä näkyviin. Ja sitten ruvetaan painamaan tripin nollauspainiketta. Tulee kolmio. Mä painan edelleen painan. Ja se menee salavalikoihin. Ei mennyt huoltomenuun ollenkaan. Ja jollain selittämättömällä tavalla mä oon päässyt kyllä siihen, että se punainen öljykannun kuva tulee siihen näkyviin, mutta en vielä ole ihan varma, että miten mä sinne on päässyt. Laitetaan vielä, painetaan checkistä päivämäärä. Sitten vaikka noin 7 sekuntia päästetään irti, painetaan uudestaan. Mutta siinähän pitäisi olla se huoltovalikko jo näkyvissä. Ja nyt tulee taas tämä valikko, mistä en tiedä mikä tää on.